7 tuuman kairalla teet sen reijä siihen, niin sopii isompikin lohi. No, Jättääkö hajuakkoa tuolta paljon pulppareita? Sitten mutta Se näyttää paremmin. hienon näköinen on nuotio täältä ruuvun takkuun. Oliko niin tiihin ne puut ei oikein hajuakkoa? Niin, kun nyt on ihan niinku oikein oppisit tehty nuotio katoin. Kommakin pallaa. Täh? No on, pioneerikokemuksella vanhalla. et on niinku sivari aineesta kuitenkaan. Tää on satana ykään satana korva. Elää mun kordonkia ota poikki. Helvetti. Se ei palaa, se sullaa. Se maksaa. Paljon ne maksaa? L ja M. Mie ostan pois sen. No tuonhan tuota sua. Korpaan sen sulle. Niin syöt nyt tommosen uureita umpeen saatana. Vaus. Naapuritkin pyytää edes lomitöihin. Niin milloin se ois se? Se Jutska, mistä sanoit? Kaaville mun lunta. Joo. Pitäisikö se kaveri olla? Se on ambulanssi, joku saattaisi käsiä ja jalka potkia. Pian. Niin. Au. Mitäs meillä olikaan täällä? Vittu kun 10 latinkin tekee. Mitä nää meillä olikaan? Hyvä, me ottaa makkaraa vai? Makkaraa. Tuo on perinteinen hiilu semmoiselle jätkelle, jotka ei mausteta tykkää. Tuo on tavan kämppikki, mitä saa joka kaupasta. Uunilenkki on semmoisia, jotka ei juo. Ukko-Pekka, mikäs tuossa on ollut? Juusto-ukko salamilla perkele. En kahtonut, että se on salamilla. No ei se mitään, se on hyvä. Kapanussi, originaali, alakoperäinen. Se on aika vanha, jos se on alakoperäinen. Onko mulla on 2 sammaa? Ei kun nyt oli Jyrkille pois sitä hot chiliä. Tuotahan se pyysi. Onko hot? No kato perkele. Perkele niin on. Savupekonni ilman savua ja pekonni savun kanssa. Ja... Tästä ei ollaan keskustella tästä asiasta. Nyt tuo on Jyrkille tuo. Mikko on sitä punnu sinappikin, kun me sanoin, että tuttu väkeä, mitä minä myösin kaapati. Tuossa on Jyrkin satsi. No niin. Kai voi niillä se Sehän mustalaisten työväline. No sen tuot mulle jättää kyllä, mutta... Nyt siinä on... Kato nyt, arvaa minne kannattaa lähteä mustalaisia karkuun. Eikö työ?